semmoinen, että kiteeläisnainen saastutti naapuriensa kaivon ihmisen ulosteen. Joo. Oikeus määräsi ehdottomaan vankeuteen. Nainen kosti naapureille ja likasi heidän juomavetensä. Ja tässä oli siis semmoinen ikävä juttu, että tässä oli niinku raskaana oleva nainen ja vastasyntynyt vauva, jotka sitten sairastui tämän myötä, että ei ole sinänsä mikään kiva keissi ollut. Mutta tässä mä katsoin, mistä mä nyt saisin niinku nopean sen tiivistelmän tästä. Mä muistin, että siinä oli jotain kaunoja tällä joka myrkytti. Mä luin kanssa tämän jutun silloin. Niin, mä halusin vaan tästä keissistä sen tiivistyksen, että miten se nyt sitten lopulta niinku meni, mutta oikeus arvioi, että teon motiivina on kosto. Toinen naapureista oli tehnyt kesäkuussa poliisille ilmoituksen naisen koirasta. Nainen sai sakkoja koiran vartioimatta jättämisestä ja naisesta oli aiemmin pyydetty siirtymään koirineen kauemmas naapurikiinteistöstä ja sakko on sitten kumottu, mutta oikeus katsoi tämän riittävän motiiviksi kaivoveden saastuttamiseen. Ja mä vaan siis niinku mietin sitä, kun tämä on tietysti ikävä keissi ollut ja ei siinä mitään rangaistukset jaettu, hyvä niin, kaikkea muut, mutta tämä on kai niinku sellainen asia, kun mä muistan, että Porissa tai jossain tuolla oli sellainen niinku sukuriita, missä oli, me puhuttiin tässä lähetyssä, oli sukuriita, missä joku oli niinku sitä mieltä, että tätä ihmistä ei meidän saatana sukuhautaan niinku laiteta. Ja se oli suuttunut siitä niin paljon, että se oli sitten lopulta sen haudatun ihmisen sen kiveen vetänyt irti sieltä maasta ja postittanut sen sille sen edesmenneen ihmisen lapselle. Silleen, niin kuin, että sun äitiläs tai isälläs ei saatana asia ei niin kuin tähän. Joo. Niin tää on niin aina sen, että me puhuttiin silloinhan sitä samaa, että tässä on niin kuin, tässä on liian monta kohtaa. Mm. Esimerkiksi se, kun sä oot se perse paljaana siellä kaivolla. Näin. Niin sulla siinä kohtaa tulisi vaikka semmoinen, onkohan tää? Tää on ehkä vähän liikaa. Onks? Ei. Mitä saa Marja-Liisa tehdä? Tää on liikaa. Tämähän on liikaa, herranjestas. Et siinä on niin monta kohtaa. Mm. Siinä on niin monta kohtaa miettiä sitä, että tää menee nyt liian pitkälle. Joo, kun sä oot kävelemässä sinne pihalle ja avaamassa kaivon kantaa. Siinä on monta kohtaa. Niin, ja sit kun sä edellisenä iltana oot ollut sängyssä näin ja hykerellyt siihen, että huomenna mä menen paskaamaan siihen juomavesi kaivoon. Ja koko se aamupäivä siinä pidättänyt, vaikka on hirveä hätä, että ei vielä. Odottele sitä kaivoa. Niin, odottele niin, sitä kaivoa. Niin, joka hetki voisi olla se mahdollisuus, niin kuin sanottu, että kävellessä sinne kaivolle, sillä, että en mä teekään tätä. Tämä on vähän liikaa. Se on ihan sama, kun me puhuttiin silloin sitä äijästä, että kun sä oot niin kuin hakenut siihen sopivan pahvilaatikon ja postittanut, sä oot tuonut maksaa aika paljon, se kivi on painanut ihan helvetistä. Ja millä kottikärryllä sä oot sen vienyt sinne postitoimistoon. Niin, ja sitten niin jotenkin silleen, että siinä on niin monta kohtaa, missä sä voit olla silleen, että hei, tää on too much. Joo. Tää on too much. Miten hän on jäänyt kiinni? Valvontakameroista vai? Kaivos soitti DNA-näyte, joka vastasi tuomittua. Eli on ihan todettu, että tää on Marja-Liisan kakkaa. Toi tämä onkin nolo. Niin, jos siinä itse kakkanäytteestä saa tasan tarkkaan sun DNAta selville, niin, että ei ole mitään pakokeinoa. Niin. Ja sä oot yrittänyt selittää kittees kuiveni niin kuin Mika Lintilä konsana. Niin. Ja sitten, ei, tässä on nämä kiehkurat ihan samanlaiset kuin sun DNAsta. Tämä on sun paska. Joo, niinpä onkin. Joo, niin on aivan. Kyllähän se minun pakkaa on. Mä arvostan effort. Mutta ihan hirveästi se ei tätä asiaa muuta kuin joku, että eiköhän se uloste ole viety sinne ämpärillä. Mä, joo, no se muuttaa ihan täysin. Ensin paskoo siihen ämpäriin ja on siinä kohtaa, että tämä on normaalia. Sitten vie se sillä ämpärillä sinne kaivoa. Tämä on edelleen ihan normaalia. Tämä on ihan normaalia. Kaataa se sinne. Se on nyt ihan normaalia. Se on nyt ihan sama, miten se sinne menee, mutta siinä on edelleen aika monta välivaihetta niin kuin miettiä, että mä en tee tätä. Tämä on jotenkin liikaa. Tämä tuntuu, että tämä on too much. Voi olla, että ämpärin ulostaminen niin kertoo, että teko ei ollut harkittu. Niin. Mutta se sääli siinä just onkin, että kaikista monesti ikävimmät jutut ja nämä niin kuin tapahtuu just sen takia silleen impulsiivisesti, että joku on vaikka aiheuttanut toiselle joku pysyvän vamman jossain tappelutilanteessa, kun se on se impulssi, mikä siinä määrittää, että se ei ole harkittu. Sä hetkeksi annat vallan jollekin ja sitten kumautat oskua rillien väliin ja lasi murskaantuu osku silmästä sisään ja näkö meni siihen. Mm. Sitten on silleen, että siinä on niin kuin ainoastaan se puolella, siinä koko tilanteessa,
Että sä en nyt ainakaan miettinyt sitä silleen helvetin pitkään, että näin mä teen. Kun sit jos tällaisessa tilanteessa aina eka ajatus on silleen, että ei jumala, sä oot niinku suunnitellut ton. Että toi ei ole voinut tapahtua silleen 5 sekunnissa. Kun toi on vaatinut sen, kun valmistelua. Se, ylipäätään vaan kakkaamisen siihen ämpäriin. Mm. Se on vaatinut sen. Niin on toi niinku... Mä jotenkin haluan ajatella tosta silleen, että se on kuitenkin puolittain ollut tälleen impulssiteko. Että ne on väitellyt siinä toisiinsa aitojen mukaan molemmilla puolilla. Tää sun koiras on täällä meidän. Eikä, kyllä se on siellä. Ei, kyllä se nyt on. Ja tää koira pitää olla kiinni. Tää loppuu tää. Kyllä se koira saa täällä olla. Täällä on lääniä kaikille korille. Ja ne väitteli siinä aikaa. Ja sitten mä paskana ämpäri. Ja sitten juoksee äkkiä sisälle ja siellä. Raivopaskat. Se, että siinä se niinku heidän edessä. Sillä ne huutelee sitä aina toisella puolella. Mitä sä teet? Mä sulle näytän, saatana! Mä sulle näytän! Kato tätä! Sitten se Ritva tuu nyt kattoo, tää naapuri paskoo mitä täällä. Mitä taas? Sitten oikeus vaan toteilla, että no, pakko sanoa, että on tapahtunut aika impulsiivisesti, eikä kauhean harkitusti. Jep. Että tässä niinku lieventävä asiahara on se, että selkeästi hän ei ole suunnitellut tätä. Joo, hän, vaan, hän vaan päätti yhtäkkiä paskoa siihen. Tapahtumien välillä on ollut ainoastaan 15 minuuttia, ei voi olla harkittu tekoa. Tässä hyvin joku laittoi just viestiä, että onkohan se lauluskelu sitä klassista laulua, että mulla on kakkaa ämpärissä, mulla on kakkaa ämpärissä, toi ei tiedä ja toi ei tiedä, mulla on kakkaa ämpärissä, hop lop. Se on täysin mahdollista. Ja sekin oli vielä, eikö tässä ollut, että sen kakalliseksi oli ollut sinilevää siellä? Se oli silleen saastuttanut, että kumpi on tullut ennemmin, että se niin mä haluaisin ajatella, että kakaan jälkeen kaka just kaatanut ämpäristä ne paskat sinne ja ollut lähdössä pois sille. Ei se riitä. Niin, vai onko se ollut... hyppysellinen sinilevä. Vai onko se ollut silleen, että hän on syönyt ensin sinilevää ja ollut silleen, että no niin. Tämä menee sen paskan mukana sitten. Se on tehnyt sellaisen susipetkin. Se pelti just, että se ei riitä se normi kakka. Mä maustan mun kakkaa vähän vielä. Mä joudun itse tässä hengenvaaraa, mutta... ei se haittaa. Ei se haittaa. Saavat vaan kunnon opetuksen perhana. No, semmoista. Joo, mutta tää oli tuossa ollut viime viikolla myöskin otsikoissa. Joo, niin tuli pahan surullinen selkeä. Tapaus. On surullinen kyllä. Tässä joku laittoi, että omalle isälleni tuotiin aikanaan naapuriridan viimeisenä iskuna pussissa ihmispaskaa postilaatikkoon. Silloin mietin, että kuinka kauan naapuri on tätäkin miettinyt toteutumispäätös. Niin, se on, nämä munkin mielestä aina jotenkin kiehtovia juttuja. On ihmisen ajatuksen käänteet, että mitä tehdä missäkin tilanteessa. Ja sitten tämä tuli vastaan useammassakin paikassa, tämä Samuli Tambisen keissi, jossa hän osti siis rajattoman kuunteluoikeuden äänikirjoihin ja sitten tämä peruttiin liiallisen kuuntelun vuoksi. Eli kuluttajariitalautakunnan mukaan Nextory-tilauksen rajoittamisessa on kyse sopimusrikkomuksesta. Ja kysymys on siis jyväskyläläisestä Samuli Tammisesta. Hän kuuntelee äänikirjoja keskimäärin 70 tuntia kuukaudessa. Se on aika paljon. Oh. Helmikuussa Tammisen Nextory-tilaus jäädytettiin, koska tililtä oli kuunneltu äänikirjoja epätavallisen paljon. Tamminen oli joulukuussa vaihtanut toisen äänikirjapalvelun tähän Nextorin rajattomaan kuunteluun, jota yritys mainostaa sloganilla lue ja kuuntele niin paljon kuin haluat. Mm-hmm. Paitsi jos on epätavallisen paljon, niin sitten et kuuntele. Se ei lukenut pienellä prätettyä. Joo, ja Tamminen jakaa äänikirjatilauksen perheenjäsentensä kanssa. Yhdellä Nextori-tilille saa liitettyä yhteensä 4 profiilia. Tamminen otti tilinsä rajoittamista yhteyttä Nextorin asiakaspalveluun ja Yle on nähnyt Tammisen ja Nextorin välisiä sähköpostikirjeenvaihtoja. Nextorin asiakaspalvelu kertoi Tammiselle liiallisen kuuntelun voivan vaikuttaa kielteisesti muiden tilaajien käyttökokemukseen. Välttääksesi tilisi rajoittamisen sinun ei pidä käyttää palvelua yhtä paljon kuin tässä kuussa asiakaspalvelija Julie ohjeistaa. Asiakaskokemuksia kokoavalla Trustpilot-sivustolla Nextorista on kirjoitettu useita kielteisiä arvioita, joissa kerrotaan rajoittoman kuuntelun tilien rajoituksista. Jäi huijattu olo, Tamminen sanoo. Nohan toi siis niinku ihan tyhmää. Sillä, että toi on vain sellainen klassinen, että syö niin paljon kuin haluat ja sitten kun oot kolme lautasta ottanut, niin sitten sen jälkeen joku kun sanoo, että jokainen lisälautainen muuten maksaa tän ja tän verran.
Ja tota, mä en nyt niinku ymmärrä, että tässä on siis mun mielestä mitään päätäjää eikä häntää, kun mä tätä koitin käydä läpi, koska siis eihän tossa ole mitään järkeä mainostaa jotain rajattomana kuunteluna, jos ei se ole rajaton kuuntelu. Mutta tämä mua jää kiinnostaa, että miten se siis vaikuttaa negatiivisesti muitten kuunteluun. Näin, ei mullakaan. Mä en tiennyt, että noilla äänikirjapalveluilla on samanlainen toiminta kuin jollain kirjastoilla, että sit kun kirja on varattuna, niin sitä toinen voi kuunnella. Niin. Silloin Tamminen kuuntelee taas kolmatta päivää jotain. Sinuhe egyptiläisten, niin siellä on jonossa 70 ihmistä odottelemassa, että se vapautuisi Tammiselta. Niin, kun siis tässä kerrotaan näin, että Nextory ei niin kuin suostu haastatteluaiheesta, mutta yrityksen kumppanuuksista vastaava Karolina Bjernefalk kommentoi asiaa sähköpostitse. Ja hän on sanonut siis näin. Tarjoamme rajattomia tilauksia, mutta palvelua ei saa käyttää väärin tai liiallisesti. No mikä se liiallisesti, jos on rajaton palvelu? Mm. Mikä on liikakäyttöä? Niin. Niin. Toi kuulostaa siltä, kun lapsena oli mahdollisuus sanoa silleen ääretön potenssiin kaksi. Niin tiesillä, että mä varaan ääretön potenssiin kaksi. Mulla on tässä 100 000 ammusta tässä aseessa. Mulla on ääretön. Ääretön potenssiin kaksi. Ei se voi olla enempää, kun se on jo ääretön. On. Mulla on tuplasti ääretön. Niin. Näin kuulostaa sillä niin kuin samalta, että on olemassa se ääretön toinen sanoilla, että joo, mutta se loppuu johonkin kohtaan. Eikä loppu. Se on ääretön. Loppuu, jos se on liiallinen ääretön. Sitten se loppuu. Onko sillä sähköpostitse päättynyt tämä kyseinen haastattelu sille, että Silvia van Bjernefelk, vai kuka tämä oli tämä viestintäpäällikkö? Niin hän lopetti keskustelun sanaan peili. Joo, se. Ei voi kysyä enää peili. Ei voi, tulee, se kysymys tulee takaisin. Se, joka haukkuu itse. Joo, hän alkoi matkimaan näitä kysymyksiä. Voitteko vielä kuitenkin korostaa, että mikä tässä on se? Voitteko vielä kuitenkin korostaa, että mikä tässä on? Emme saaneet päätöstä tälle keskustelulle. Joo, se on, ihmisillä on, yrityksillä on erilaisia näitä kriisihallinta, viestinnän tapoja. Niin tämä matkiminenhan on yksi. On. Yksilleen. Se äärimmäinen ratkaisu. Joo, te olette joutuneet isoihin otsikoihin ja kuluttajariitalautakunta on ottanut teihin yhteyttä. Miten kommentoitte asiaa? Miten kommentoitte asiaa? Joo, mutta siis kun tässä just sanoi, että joku sanoi meille kuuntelijakin, että oletin tässä, että ongelmana olisi niinku tämä tilin jakaminen niinku epäilty, mutta sen saa siis jakaa. Mm. Se on ihan siellä, että 4 profiilia siihen saa tehdä. Niin, ei se oikein voi olla sekään sitten. Niin, tai jos se ongelma on se, niin miksei ne sano sitä suoraan? Että hei, sä oot jakanut tätä enemmälle kuin 4 ihmisille. Täällä meillä on IP-osoitteet, on niistä nähty, että näitä käytetään 10 eri taloudessa. Tässä on jotain väärää. Mutta sitten noi perustelut, niin ei oikein mene mukiin. Ei, mutta kaikesta sitä saa olla varovainen. Pientä pränttiä lukiessa, niin voi paljastua kaikenlaista. Mutta mä en tosiaan niin kuin ymmärrä, että jos kyse on tällaisesta mestasta, missä siis kaikki saa rajattomasti kuunnella mitä haluaa, niin mä en vielä ymmärrä sitä negatiivista käyttökokemusta. Tämä ei ole mikään kirjasto kuitenkaan käsitykseni mukaan, niin kuin Jere tuossa sanoi, että siellä kukaan ei joudu olemaan jonossa. Ja. Kivaa, vihreä varis on taas saakeli oikeasti lainassa. Vihreä varis. No ne on niitä, mitä mä lainaan. Tavuviivoilla. Hyvää haku. En olisi puistunut. Olipa kerran. Vihreä varis. No se oli, mä muistaakseni, kehityskaari oli ala-asteella oli se, että ensin luottiin vihreitä variksia. Sitten sai ehkä jonkun pikkuprinssikirjan tai jonkun Pertinpäivä. Joo, ja Pertinpäiväkirja tuli sitten siinä niinku murrosiän kynnyksellä. Ja ai että se oli hauskaa, siellähän mainittiin pippelit ja stondaavat kikkelit monesti. Joo. Ja sehän oli lopulta sehän oli siis Pertin kiimapäiväkirja, koska niin se oli. Käytännössä käsitteli pitkälti sitä. Niin sehän oli sellaista eroottista kirjallisuutta käytännössä. No nuorille. Niin. Nuorille eroottista kirjallisuutta, vaikka ei varmasti kukaan halua myöntää sitä, mutta kyllähän se ihan täysin pervoilua oli alkukannesta loppukanteen. Tässä kuvailtiin siellä nuorten ihmisten kehon muotoja. Ja se oli outoa muutenkin tuollaisissa nuorten kirjoissa, että vaikka se aihepiiri, Pertin päiväkirjoissa nyt se oli hyvin, hyvin selkeä, että se koko kannesta kanteen kirja käsitteli aina jotain itsensä tutkiskelua tai sitten
toisten kyyläilyä ja sen jälkeen itsensä tutkimista. Sitten on näitä teinien kirjoja, jotka käsittelee ihan jotain muita aiheita. Mutta jotenkin niistä päästään aina siihen seksiin. Mä muistan tämmöisen jääkiekkokirjasarjaa. Se oli joku muistaakseni norjalainen kirjailija. Bengt Åke Gras oli tämä kirjailija. Ja se, aivan kummelia. Se on ihan kummelia. Bengt Åke Gras. Ja hän kertoi tämmöisestä lätkän pelaajasta, joka sitten hän pelasi jossain B-junussa, A-junussa. Siellä kirjat käsittiin lähtökohtaisesti aina treenejä ja pelejä ja ihmisuhdekuvioita. Mutta sitten mä luin, sitä kirjaa oli joku peli päättynyt ja mä muistan, oliko se päähenkilö saanut jonkun loukkaantumisen, joku pohje oli mennyt tai jotain. Ja hän hakeutui sitten hierojalle. Ja yhtäkkiä se hierontasessio, jossa hierojalla oli joku vanhempi nainen, niin kääntyi todella graafiseksi seksinovelliksi siinä niin kuin hieronnan yhteydessä. He päätyi harjoittamaan seksiä siinä hierontalavetilla. Se kesti sivukaupalla. Mistä helvetistä tämä nyt tuli? Missä ne löytyy pussiin kiekkoon maaliin ja valmentaja sanoi sitä, että mä pelaan tänään ykköskentän oikeassa laidassa. Mutta kun tossa siis just onko, että periaatteessa että Suomessakin varmaan nykyisin jo annetaan tosi erilaista siis tällaista seksuaalikasvatusta ja kaikkea muuta, että koulussakin siihen on varmaan vähän erilaiset antimet. Että kun mulla oli vielä siis juman kautta yläasteella, niin oli vielä sellainen, että siitä vastasi siis liikunnan opettaja. Joo. Ja eikä se kaksista ollut. Se oli siis, mä voin sanoa se, mä oon tämän ennenkin sanonut, mutta meille tehtiin näin, että oli niinku liitutaulu, opettaja piirsi siis tämmöisen niinku puolkaaren, se puolkaaren päälle semmoisen ellipsin ympyrän. Mm. Ja sit hän sanoi vaan, että te olette nyt pojat siinä iässä, että osa teistä näkee, että tässä tulee muumipeikko mäen takaa ja osa näkee teistä jotain muuta tässä. Mennään pelaa sählyä. Ja se oli siinä. Osa näki muumipeikko, osa näki tissin sivuttain ja sit mentiin pelaa sählyä. Se oli jumalauta siinä. Oliko hiljaisen tiedon jakamista siellä sählytunnin jälkeisessä suihkusta? Mitä sä näit sinne? Mitä sä näit sinne? Kerro mulle. Musta se näytti silmä. Näetkö se muumipeikko sinne? Mitä sä näit? Joo, näin. Niin siis se, että se niin kuin, mä ymmärrän tietyllä tavalla, että vaikka nyt jälkikäteen se niin kuin vaikka Pertin päiväkirja tuntui just niin kuin oudolta, niin sitten varmaan toi on se tapa, millä sitä pitää sitten jotenkin nuorille sillä, että hei, sullekin tulee tällaisia ajatuksia, se on sitten ihan normaalia ja näin, mutta se on jotenkin jännä, että se tulee just aina noin niin kuin puskan takaa. Täysin yllättäen. Että siinä niin kuin niissä vihreän variskirjoissakin se oli niin outoa, kun sä oot siellä silleen, sitten he menivät satu metsään. Siellä oli mies kyrpä. Wow. Mistä tää tuli? Tässä oli, oltiin velhon kanssa menossa satumetsään ja nyt yhtäkkiä täällä pannaan. No, ei muuta kuin tukemaan vaan. Ja tabuviipoilla. Niin se, että se pitää tulla silleen jotenkin niinku yllättäen. Joo. Yllättäen sieltä, niin mä ymmärrän tämän hyvin, mutta kyllä se niinku jälkikäteen tuntuu tosi oudolta, että niissä Pertin päiväkirjoissakin tosiaan, niin se oli niinku välillä, mä muistan, että jotain niitä tyyppejä sitten tai ihmisiä, joita Bert sitten katseli sillä silmällä, niin kyllä niissä niinku ihan jotenkin puhuttiin jostain pullottavista rinnoista, jostain niinku, todella outoa sillä tavalla, että niinku, tässä puhutaan nuorista ihmisistä. Ja sitten sillä että hei, että ei kai siinä. Eikö siinä ollut joku, mä muistan tai siellä, kun sen on kirjoittanut, siis se on se juttu, sen on kirjoittanut aikuinen ihminen. Ja tietää sen, että tässä nyt kirjoitetaan 10-vuotiaille pikkulapsille. Niin. 11-vuotiaille lapsille. Niin. Mitäs mä kirjoitan? No mäpä kirjoitan, että nämä nuorukaiset menee suihkuja mittailemaan toistensa peniksiä. Noniin. Aivan. Semmonen sitten. Tai mitenhän se käsikirjoituksen esittely kustantajalle on mennyt? Sille, että no nyt, tämä Pertin edellisessä mittailtiin peniksiä, mitä seuraavaksi? Niin. Tämä Bengt Åke Gras. Niin. Mitäs sulla on tällä kertaa tässä tapetilla? Mm. Mutta tuossa on just se pieni ero, että se riippuu millä kulmalla tuollossa, niin että jos sä meet silleen, että hei, tässä olisi tämmöinen niin kuin suihkukohtaus, missä niin kuin jätkät mittailee toistensa pippeleitä ja sitten välillä niin katsottaisiin niin kuin tyttöjen niin kuin rintoja sillä silmällä. Ja sitten, että okei, ja ketkä tässä on päähenkilö? No se niinku teini-ikäiset lapset. Hyi hemmet, ei tietenkään.
Sitten jos olet silleen, että hei, tässä olisi tämmöinen idea, missä niinku, jatkat mittailee ja kikkelee tää suihkussa ja sitten tässä välillä katsottaisiin vähän niinku, tyttöjen rintoja niinku, sillä silmällä. Okei, ketkä tässä on päähenkilönä? No tässä olisi Jaajo Linnanmaa, Aku Hirviniemi ja Sami. No tehdään elokuva ehdottomasti, totta kai. Tämä on ihan helvetin hyvä idea itse asiassa. ei muuta kuin tuotantoa. Nämä on niinku näitä pieniä, tolppa sisään, tolppa ulos kyllä. Tyyppisiä. Kyllä tässä kun katsoin, että kattelin vihreän variksi, niin nopeasti sitten mitähän kaikkia kirjaa vihreältä varikselta on, niin kyllä nämä tähän puheenvuoroon lisättänyt, niin aiheuttaa paljon kysymyksiä kirjasisällöstä, kun täällä on vihreä varis, Anna-Maria Metsän kätkö. Tai vihreä varis, Anna-Mari ja salaiset asiat. Oho, no kyllä se kaikissa vähän on sellainen, on klangia. No kyllähän sen tietää, että päähän sillä tavutellaan. Voi herranjestä. Ihan täys. Haamuhyppi. Vihreä varis ja viiksi kissa. Mitähän lie tarkoittaa? No mitään. Tämä myös, sitä on se niinku ihan täysin, huomasin, että tämä ei varmaan siis vihreä varis ole vai, eikö on tämäkin ehkä variksen kirja, Hupaisat hakkerit. Oho. No se on kyllä tosiaan, esimerkiksi Kremlissä. Tämä on just semmoinen, heistä puhutellaan just tällä nimellä. Hupaisat hakkerit. Annettiinko tehtävä jo hupaisille hakkereille? Joo. Sitten täällä olisi jääprinsessa ja jäähökuningas. No mitäpä veikkaa, että mitä tuossa tapahtuu. Anna-Maria salaiset asiat. Kummitukset eivät kiroile. Haaraparran tytär. Täällä on myös viiksi kissa. Joo, viiksi kissa tässä oli. Ja Taavitin puinen kissa. Tuuppa kattoon Taavitin puista. Mikä tää on? Tää on siis ihan keksitty. Vihreä varis, Kohosen lainakirja, Fordin näköinen terotin. What the fuck? Tää on ihan keksitty tää. Oh. Sitten on sitten vihreä varis ottanut vähän yhteiskunnallisempaakin trendiä kiinni rikollisista. Niko Rantaho on linnan uhkani täällä. Aki Linna on kirjoittanut. Vihreä varista. Oi saakeli. Oli hyviä. Hyviä oli nämä. Jatketaan kohta. Hyvä nosto vihreä variseen. Kiitos. Itse siis pyöritteli ihan tällaista Ville Galleen liittyvää uutista, kun hän on siis mökkikaupoilla tai mökkiremontissa, niin häntä on huijattu ilmeisesti. Ja tämä siis tilanne korjaillaan nyt televisiossa. Niin mä katsoin, että hän on ollut huvillassa ja hyys. Joo, jos et ole nyt jaksoa vielä nähnyt, niin sitten siinä kohtaa niin silmät ja suut kiinni ja korvat erityisesti, koska se on itse asiassa ainoa millä tavalla sä voisit tästä jotain saada irti. Niin, mutta ylipäätään jotenkin huvittaa, että onko huvilla ja huussi semmoinen ohjelma, jossa joku, että hei, spoilereita! Voi, no itse sillä itse. Hän kerro, minkälaisen terassi se teki. Siis minä ja äiti, niin olemme ohjelma suuria faneja. Se on hyvä ohjelma. Suuria faneja ja senpä takia, niin kyllä mä aina olen vähän itse silleen, että mä en muista, mutta näistä mä voin olla sä, ettei spoilerit. No. Ei kai, mua ei sitä haittaa, koska lopulta sä haluat kuitenkin nähdä, niin. miten se tehtiin. Lopputulos ja omiin silmiin, niin. Että minkä näköinen ei tässä oikeastaan mitään, mutta siis tää oli vaan musta hauskaa. Tässä oli pari muutakin tästä asiaa, kuin mikä huijausjuttu, niin on se, että hän on ostanut siis 904-öisen rinnetontin siis läheltä vanhempiensa mökkiä. Joo. Ja tämä kertoo silleen, että ihmisten elämät on niin erilaisia. Siis niin monella eri tapaa niin Ville Kallekin tietysti, kun on niin menestynyt ihminen, niin se elämä on niin erilaista. Hän kertoo tässä, että kuvailee, että osti tontin lainausmerkeissä päivän päätteeksi. Paljon se oli 900. 904 rinnetontti, tontti. Niin sitten vähän sillä tavalla. Ja rantaviivaa varmaan löytyy. Joo, totta kai. Sitten niinku ihan mahtavaa, että on ollut sellainen, että mitä sulla tänään oli vielä? Ai niin, miten se mökki josta voisi ostaa tuosta klik-klak ja klok. Ja sehän on kertonut tässä, että mulla oli kela, että pari viikon päästä varmaan päästään tuonne sitten kampetta tuomaan, mutta sitten tuli totuus vastaan, että on tässä aika paljon hommaa vielä. Jossain vaiheessa tuli snadi bygausmasennuskin.
tuntui, että ei tämä mene mihinkään Villikalle, muistelijaksi. Tässä on erikseen kirjoittu, bykkä tarkoittaa rakentamista. On vai on vielä selvennykseksi. Joo, koska Villikalle, Suomi Villikalle. Koska tontti on haastava ja pääosin savea, Villikalle tilasi ammattiapua pihatöihin. Lopputulos tuli kuitenkin artistille yllätyksenä. Äijät, jotka tulevat tänne hommiin, näkevät, että galis fuulaan tuolta fyrkat kunnolla. Sitten minä täällä mudan keskellä katselen tätä tonttia ja pistin pariksi kuukaudeksi jäähylle koko projektiin, kunnes tuli mahdollisuus tähän ja nyt ollaan uudella virralla. Ja siellä on siis joku sitten epäonnistunut edellisessä piharempassa. Ja onko ne siis yrittänyt siltä Villikalleltaan yhtään liikaa rahaa? Vai onko arviot ollut sitten? No varmaan jotain, se täytyy katsoa tuo jakso. Ne on luullut, että ne on tullut kunnalle töihin. Niin, se voi olla. Se voi olla kyllä. Kyllä, mutta siis mökkihän on semmoinen asia, mitä voi, siis sitä voi ikuisuuden jotenkin niin kuin laittaa ikuisuuden laittaa niin kuin rahaa ja aikaa siihen. Säkin tiedät, kun sä käyt tuolla, teillähän on mökki jossain, Sonkajärvellä, jossain joo. Siellä, niin. Mulle se ei siis sano mitään, mutta se, että se kuulostaa, että se on helvetin pitkällä. Se on helvetin pitkällä täältä katsottuna. Täältä menee hyvää 7 tuntia, kun ajelee sinne. Niin musta tuntuu, että aina kun säkin siellä käy, niin se joka kerta me molemmat tällaisia mökkimiehiä, kun ollaan, niin sitten säkin aina päivittelet sitä, että siellä oli jotain tehtävää, ja sitten seuraavalla kerralla jää aina jotain. Aina. Että sehän on sellainen ihan klassikko. Niin musta se on hienoa, että mökkii remppuja ja kaikkea näitä, kun tässäkin nyt oli siis selkeästi, että joku huono porukka on valittu tekemään jotain. Musta tuntuu, että ainakin siis mä en tiedä, että jos tekee vaikka kämppäremonttia tai jotain muuta vastaavaa, niin niihin yleensä löytyy aina silleen, kun selkeästi hyvät tyypit ja nämä tekee se. Mutta heti kun on kyse jostain niin kuin mökkiremontoimista, että meilläkin on ollut tuo mökillä kaikenlaista projektia, että no pitäisi joku rakentaa tähän tai tätä pitäisi muokata jotain piharakennusta tai jotain muuta. Niin musta tuntuu, että sit kun mä olisin, että okei, sano meidän vanhemmille, että hei, let's do this, että okei, että sanokaa vaan niin kuin aika, paikka, raha, niin ruvetaan yhdessä suunnittelemaan tekemään. Sitten on sillä, että joo, kato se, mutta kun tässä on se, että se tyyppi, niin se ei varmaan, se ei pääse vasta ennen kuin keväällä. No. Sitten mä sanoin, että mikä tyyppi? Mikä tyyppi? No isä tietää yhden semmoisen Jarmon ja se tekee näitä tosi paljon. Totta ja se teki sitten tämän, mutta se on nyt niin kiireinen. Se sanoo, että se ei tarvitsi, että se on niin kuin kiireinen, mutta sitten kun se tekee nopeasti. Joo. Onko sitä ihan paskalta idealta, kun maailma on täynnä timpureita, niin miksei me vaan oteta jotain. Ei pystyssä sieltä päin kotoisin niin, ja tuntee porukka. Jep, koska sitten just tämä, että heti, jos se on se, että kyse olisi vaikka jostain niin kuin keittiöremontista, niin siinä meidän vanhemmat käy kaikki kilpailuttaa firmat läpi, kuka tekee jonkun parhaan tarjouksen ja parhaimmat jutut ja näin. Ei silloin puhuta mistään Vesasta tai Ramista tai Jampasta. Ei. Mutta heti kun se on niin kyse jotenkin mökistä, mikä on mulle sillä itsellä älyttömän rakas. Mm. Ja mä suhtaudun siihen niin kuin vakavemmin kuin mun omaa asuntoa, niin musta tuntuu, että sitten mökkinen poissa, niin mä saan aina vastaukset, että se on joku kylänmies. Joo, aina. Ja sitä pitää odottaa. Jumalauta sitä odotetaan sitten. Sama se on meille vielä, kun se mökki on sieltä, mistä isä on kotosi, siitä se on heidän niin kuin, hänen lapsuuden maisemiin rakennettu se mökki, niin sehän tuntee sieltä kylältä joka ikisen hefneri, joka siellä pyörittää jonkunnäköistä sorakauppaa tai on vehkeitä ja vekottimia. Ja sitten kun tulee mieleen, että hei, pitäisi nyt tehdä tämmöinen, että miten edetään, niin sitten isältä tulee, soita sille Savinaisen Jormalle, että siltä saa sitten soraa sieltä niin paljon kuin haluaa. Mutta no miksi et sä sitten soita, jos sä tunnet sen? Ja minäkö tässä? Mä ottaisin yhteyttä just johonkin, katon sieltä Sonkajärvi soraa, keltä saa. Ei missään nimessä. Ei, kun Savinaisen Jormalta ostettu aina soraa, niin totta kai Jormalta menee soraa, ostetaan nyt. Ja sitten siinä käy niin, että sitten soitat siellä Jormalle ja lopulta käy silleen, että Jorma hoitaa ne kyllä, mutta siinä menee joku kolme viikkoa tai kuukausi siihen, että se tuo ne soralta. Ja sitten sä et kehtaa hoputtaa sitä, koska tää on nyt joku niin kuin ystävädiili, kaveri tuttu. Ja sit lopulta se hinta ei ole edes kauhean eri. Ei. Ja näin. Mut musta tuntuu, että meillä ainakin, että siinä kohtaa, kun jotain pitäisi siihen mökille tehdä, niin sit astuu kyllä kaikenlaiset niinku erikoisäijät kuvioihin heti. No. Yksi ihan ylivoimaisimmista ukoista oli, me tehtiin mökille terasseja ja sitten isä halusi jotakin, ei vissiin luottanut omien poikiensa käden jälkeen, niin piti hommata joku kaveri siihen vähän niin kuin kisälliksi auttamaan siinä ja katsomaan, että me hommat ihan vituralle. Niin Kale tuli naapurista siihen ja aivan ylivoimainen tyyppi. Teki töitä kuin viimeistä päivää, mutta siinä vaiheessa, kun hänelle riitti, niin hän huusi vaan, että
pitkä on ryypyn väli, pitkä on ryypyn väli. Ja siinä vaiheessa piti Kalelle antaa yksi kalja, jonka se ei vetää kyläskituus, ja sitten alettiin taas tekemään terassia. Te käytännössä tankkasitte häneet. Te tankkasiin, laitettiin Kalelle vähän dieseliä tankkia, sitten se aloitti taas työstämään, ja jonkun aikaa se tunnin pari kolme siinä taas työsti, ja pitkä on ryypyn väli. Ei pitkä on ryypyn väli. Toi, siis toi on niin klassikko, siis niin kuin musta tuntuu, että mun siis lapsuuden koti, joka ei ole siis niin kuin koti, missä siis vanhempani asuu nyt, vaan niin kuin, sitä ennen mä oon ennenkin sanonut siitä, että mulla on niin kuin molemmat vanhemmat ollut terveydenhoitoalalla, että tavallaan mitään niin kuin iso baksia ei ole tehty eikä muuta, mutta esimerkiksi niin kuin Ysärin kasaritaitteessa, kun on ollut kaikkea lamahommaa ja sun muuta, niin on ollut se honni, että heillä on ollut töitä tietysti, kun niin kuin ihmiset sairastaa, ihmisillä on vikoja, niitä pitää hoitaa. Ja näin. Ja sitten se mun niinku lapsuuden koti on rakennettu just siihen, niinku, siihen lamasyssyyn. Ja musta tuntuu, että kun mä oon kuunnellut mun isän juttuja, niin siellä oli niinku monia semmoisia rakennusmiehiä, jotka tietysti, he oli niinku vailla töitä. Ja se niinku suurin piirtein soitti, että pääsisikö jotain tekemään, että kotona niinku leviää pää. Ja sitten isäni, joka on tunnetusti, niin on tällä tapaa niinku reilu ja rehti mies, niin varmasti ottikin sitten näitä monia tyyppejä sinne silleen, mutta sanoi, että totuus on nyt se, että en mä oikeasti voi. Mulla ei rahaa maksaa siis. Kun me isäkin itsekin nukkui siellä työmaalla niin kuin öitä ja teki itse sitä myös, että ei sitä nyt millään älyttömyyksillä niin kuin rahoilla rakennettu, niin mä oon sanossa se käsitykset, että ainoa mitä pysty tarjoamaan oli just nimenomaan se, se, että käy aina silleen välissä aina silleen, että nyt on pitkä ryypyn väli, niin sitä aina käy antamassa aina yhden lasipullon karhun. Ja muistanpa vaan jonkun kertaneen niin kuin siitäkin, että siellä oli jotain kylppäri jotain kaakkeleita tai jotain joku oli vääntänyt. Ja siis tämä ei ollut tämä mun lapsuuden kodissa, mutta joku ystävä on kertonut, että on ollut sama niin kuin kylppärin remontti, jossa on väännetty jotain kylpyhuonetta tai muuta. Ja sitten hän sanoi, että no hän ei osaa tässä kauheasti, mutta hän tuo niin kuin lonkeroa tuo sitten tässä koko aika ja näin poispäin. Niin seuraavana päivänä sitten oli seuraava päivä ja taas sitten sama homma, että hän tulee siihen, niin kuin, että no kaana kun mä sitten, ei tänään. Että nyt on sellainen homma, että me ollaan eka tunti käytetty siihen, että me ollaan, nämä on ihan päin helvettiä ja me ollaan otettu nämä kaikki pois, niin tänään pitää selvinpäin tästä ei tule sulle mitään ylimääräistä laskua. Me katsottiin Vesan kanssa, tultiin tähän aamulla. Tämä on saatana saumahan menee jumalata tälle S-mallisesti. Tämä on ihan mosaikkia koko se. Joo. Tämä näyttää enemmän tilataideteokselta kuin kylpyhuoneelta. Niin tehdään silleen, että ei nyt lonkeroa tänään. Kiitos. Me arvostetaan kyllä ihan älyttömästi. Mutta... Ja nyt otetaan Karon kanssa sitten vielä. Niin, siinä on varmaan ollut joku perjantai ehtoa. Tiedätkö, että no joo, no miksei nyt. Se on mukava rento fiilis, ja kun isäntäkin on niinku itse tällainen näin, että hei, sanokaa vaan, mä tuon. Sitten oli ollut silleen seuraavana päivänä, että joo, ei. Nyt on ihan pakko oikeasti tehdä tämä kerran kunnolla. Me ollaan nyt jäänyt tähän pari tuntia, missä päästään takaisin nollapisteeseen, niin nyt tässä ei mennä sitten uudestaan tehdä tätä. Täällä Pekka laittoi WhatsAppia aivan ylivoimaisen viesti, että hänellä ukkovainaa luottoremppa ukot oli käärmepena ja pikkumarkku, 160 kiloa talvipaino. Talvipaino. Se on eri kuin kesäpaino. Se on eri. Se on vissi eri. Ukko on käärmepenä ja pikkumarkku. 160 kilon talvipaino. No, tossa jos pitäisi laittaa toiminimeen pystyyn jo pikkuhiljaa. Käärmepenä ja pikkumarkku fiksaa. Kesät, talvet. Toi on kanssa semmosia, niin kuin mä en ole elämässäni, siis mä osaan jonkun verran jotain tehdä jo, ja isäni on koittanut kovasti opettaa kaikkea, mutta mähän kuulun just nimenomaan siihen ikäpolveen, jonka vanhemmat olivat tunnetaidoiltaan vähän köyhiä, tajusivat idean, että okei, että nyt pitää pudottaa omenaa kauemmas puusta kuin omista vanhemmista, ja olivat tällaisia niin kuin myötämielisiä sen suhteen, että lapsille puhutaan, niille näytetään asioita ja kaikkea muuta, mutta sitten se käytäntö vielä vähän jäi uupumaan, niin esimerkiksi isäni on opettanut mulle pyörän kumin paikkauksen sillä tavalla, että mä en saanut paikata sitä kumia ollenkaan, ja niin kuin, tämä on se ihan klassikko, että hän on näyttänyt mulle paljon asioita, miten laitetaan proppu seinään, ja mä en saanut laittaa sitä proppua siihen seinään, eli periaatteessa mä tiedän, mutta mä en tiedä.
Niin sen takia mä en ole mikään niin kuin kauhean työmaan myyrä. Että onneksi sitten kun menin kesätöihin, niin mä ajauduin sellaisille niin kuin aloille, missä sitten ensimmäistä kertaa piti oikeasti vähän käsitellä koneita ja tehdä itse jotain. Niin ehkä sieltä jään jotain edes tonne päähän. Mutta silti mä muistan sen, kun mä olin pieni ja mä en tiennyt mitään kuulimpaa ja hienompaa se, kun Tuffani Tauno, eli isoisäni, kertoi menevänsä rankamettälle. Totta kai. Ja mä en tiennyt yhtään, että mikä on rankamettä, se on mutta se kuulosti aina. Ja sinne mentiin jumakoita aina käärmepena ja pikkumarku ja niinku suola Simon ja tiedätkö, niinku räkävesan kanssa sinne mentiin aina rankamettä. Ja sitten varsinkin niinku porilaisittain, niin se oli aina se, että sit se pitää olla joku aina sukunimillä aina, että Korhosen Vesku ja Siltasen Jartsa ja niin, että mennään sen paatilla, ei millään vitun veneellä, kun paatilla mennään sinne saareen. Ja yksi sieltä, koira mukana joo, siellä on, joo, kyllä parikin hirvikoiraa ja sitten mennään äijien kanssa, ajetaan sillä paatilla sille saareen ja siellä on rankamettässä. Ja se joku erehtyy kysymään, että mitä te siellä rankametillä niin kuin teet, niin älä kysele. Älä kysele. Se mitä rankametillä tapahtuu, se jää rankamettään. Joo. Mikä se on? Siis, rankametsä on semmoista niinku käytännössä polttopuuksi tehtävää metsikköä, missä käsitykseni mukaan niinku, onko siitä puista jo karsittu sit vähän niinku oksatonta puuta. Joo, ne on mun ymmärryksen mukaan se, mitä mä tiedän, ne on semmoisia pienempiä, niinku, ne ei ole niitä helkkari isoja puita kaadettuja, vaan ne on niinku semmoisia pienempiä. No, onko ne niinku tässä on selitys. No niin, annapa sieltä ihan. Ranka on lähinnä polttopuiksi tehtäville noin 3-5 metriä pitkille oksista karsittu puu. Joo. Rankoja tehdään yleensä ensimmäisten harvennushakkuiden yhteydessä, jollain noin 30-80 mm halkaisijalta olevia sekalaisia puita kaadetaan lähinnä polttopuiksi tehtäviksi. Okei. Ja sanotaanko siitä, että ainoat rankametille rankametta diplomin omaavat on käärmepenä ja pikkumarkku. Joiden talvipaino on muuten 160 kiloa. Joo, tässä on ainoa sille, että rankapuolella lähinnä polttopuuksi tehtävä noin 3-5 metriä pitkiä oksista karsittu puu. Rankoja saa tehdä ainoastaan isomunaiset mieshenkilöt, joiden talvipaino ylittää 140 kiloa. Oi saakeli. Joo, Tauno kävi kyllä rankamettällä ja siellä käytiin. Omisti sertifikaatit. Kyllä, todellakin, ja ikinä sinne ei päässyt mukaan. Joskus pääsi hänen paatillaan, päästi Tuffan paatilla murtamaan jäätä. Ja se oli varmaan, siis mä olin joku ehkä, olisiko mä ollut 8, se oli varmaan ensimmäinen kerta, kun mä sain erektion. Siis se oli siis mä niin munaa pystyssä oli siellä laivan kannella, vaan tää on niin hienoa, että mä en tajua, miten hienoa tää voi olla. Mä oon raavaitte äijien kanssa, yksi koira etukannella ja sit vedetään sillä saakeli metallin paatilla niin. Raivattaa tuolle pikkuveneelle vähän tietä saariin, saatana! Ja mä en siis tiedä, musta tuntuu, että me oltiin siellä joku 6 tuntia, mä en nähnyt mun Tuffaa kertaakaan ilman röökiä huulessa. Se oli varmaan niinku ihan sillä, musta tuntuu, että niinku mä näin sen pienen natsan, kun se pyörittää, sillä oli sellainen urakkanuppi siinä sallapaatin. Totta kai. Se on siellä hytissä, mä katsoin sieltä etukannelta sinne hyttiin, se komennusiltana, se pyörittää sitä saakeli urakkanuppia siellä näin. Seuraavaksi mä katsoin, niin sillä on yhtäkkiä uudestaan pitkä rööki. Natsa on vaihtanut se pitkäksi röökiksi. Mä olen, mitä helvettä? Missä välissä? Ai, tää joku laittaa tänään, oltiin just iskän kanssa rankamettällä. Hienoa, kumpi sun isä on? Käymättä. Kumpi se noista on? Käärmepenahan se on oltava. Pikkumarkku, kumpi? Tuossa katoin uutisista, oli nastakengistä taisi juttu. Me puhuttiin viime vai edellisviikolla just tästä, että nastakengistähän esimerkiksi mulle ja Oskulle tulee ihan hirveitä sellaisia oireita, kun me kuullaan, kun ihmiset kävelee niille sisällä. Joo, se on. Ja se on inhan kuuloista. Ja nyt olisi ollut tällainen uutinen, missä taitokeskus Orivedellä, niin siellä lattiapinnat on kuluneet talven aikana nopeasti ja syynä on nastakenkien kasvanut suosio. Ja mä en tähän syvemmin mene, koska mä oon nastakengistä puhuttu, mutta tämä vaan jotenkin kirvoitti mulle mieleen sen,
Että kun tämän mä jotenkin ymmärrän ihan täydellisesti. Tämä on siis ihan totta, että he oikeasti, että ottakaa ne nastakengät nyt helvettiin, että täällähän siis lattia on ihan kohta pilalla. Joo, joo. Mutta yksi sellainen taas ehkä myytti lapsuudesta oli just näin, että ei niitä tummapohjaisia sisäpelikenkiä. Mm, joo. Ja sitten kun oli kuitenkin olemassa tummapohjaisia sisäpelikenkiä, jotka oli tehty ihan tarkalleen sen takia, että joku halusi tehdä mallistonsa mustan sisäpelikengän. Mm. Ja sitten se pohja oli musta, ja sitten vaikka sä sanoit sille liikunnanopettajalle, että ei tästä lähde mitään, että tämä on siis sisäpelikenkä. Joo. Niin ei! Ei missään nimessä. Musta pohjaisia sisäpelikenkiä eikä kenkiä! Ja sitten mä sanoin, että vaikka joskus siitä jälki jäiskin, niin se jälkihän lähti siis tälleen rapsuttamalla niin kuin pois. Että se ei ikinä pilannut mitään. Mutta mä muistan, että se oli sellainen asia melkein, että jos sä niinku astuit jalalla sellaisilla mustilla kengillä sinne saliin, liikuntasaliin, niin se oli niinku käsittely lähentelin jotain avarta niinku vartioita sen jälkeen. Että joku niinku pippuri sumutti välittömästi siellä lattialle. Joo. Niin mua niinku naurattaa se aina, kun mä näen nastakengän uutisia, koska toi on semmoinen, että joo, mutta on mä ymmärrän, että tota on vaikea enää alkaa paikkailemaan sitten, kun niitä napulajälkiä on niinku lattia täynnä. Joo, ei todellakaan. Siinä jollakin parkettilattille tommosille, niin se on ihan piloilla. Se ei rapsuttamalla lähde. Se ei rapsuttamalla lähde, mutta se, että se oli hienoa, että varsinkin yläasteella, siin pidettiin huoli. Siitä pidettiin. Se oli se. Ja toinen oli, että ei pitkiä kalsareita verkkareitten alla. Se oli meillä jostain syystä. Se oli ihan järjetön rikos, jos sä menit liikuntatunnille, että tuli pitkät kalsarit jäänyt jalkaa. Opettajat, siis meillä oli ihan tämmöinen tarkastus, kun liikuntatunnille mentiin, että lahkeet. Lausetettiin verkkarilahjat tänään ja katsottiin, että jos se oli pitkät kalsarit, ulos! ULOS ulos! Saman tien ja häpeämään sinne pihalle. Pitkät kalsarit. Tulee niin hiki. Meillä oli silleen, että pitkillä kalsareilla sai, niinku, että jos liikuntavarusteet unohtui, niin sitten niinku opettaja pakotti tyyliin vetää pitkillä tykeillä, että veijot jalassa, niin niillä sai pelata. Mutta mä en muista, oliko meillä tuollaista, niinku, että ei saa laittaa pitkiä kalsareita verkkareita täällä. Ei, hyvin spesifi sääntö. No niin on, niin mä en ole tähänkään mennessä saanut vastausta, minkä takia se oli niin kavala rikos. No sitten haisitte hikisenä munat. Sen jälkeen. Ja, sen mä muistan, että suihkussahan niin kuin käyminen oli varsin epämiellyttävää jossain kohtaa. Mutta sekin muuttuu. Siis mullahan viime kauden putousahamon Kari Mutasen niin kuin hokema, siis tärkein, että kaikki käy suihkussa, niin sehän on siis ihan tällainen aito huomio omasta nuoruudesta. Et meillä oli just tämä, että kaikki käy suihkussa. Mm. Ja sitten se oli semmoinen edellinen debatti, että vaikka sut olisi just pistetty juoksia Cooperin testi, niin se Cooperin testikään ei ärsyttänyt ihmisiä niin paljon kuin se, että pitää käydä suihkussa tämän jälkeen. Joo. Ja itselle se, kyllä, kun on aina harrastanut urheilua ihan pienestä pitäen, niin mulle se ei ollut ikinä sellainen juttu, että mä olin sillä, että mun mielestä suihkussa on ihan kiva käydä. Mutta se kyllä muuttuu selkeästi. Sanotaan, että yläasteen puolivälissä, niin aika harva enää oli silleen, että mä en haluaisi niinku säbäpelien jälkeen käydä suihkussa. Ja kyllä siinä aika suuri osa oli jo silleen ymmärsin, että hei, tää on itse asiassa kaikkien yhteiseen hyvään. Joo. Jollain tasolla. Kyllä ne huomaa viimeistään siinä luokkahuoneessa, kun jos et ole käynyt suihkussa sen jälkeen ja istaat sinne omalle paikalle, se huomaa, että seinämaalit alkaa rapistua vielä sitä hiehajusta. Niin siihen on turha polosporttia ruikkia päälle siihen. Se tulee sieltä. Se tulee sieltä välistä. Se tulee läpi. Onko toi semmoisesta muskelipullosta? Onko toi se hajuvesi, mikä on semmoisessa muskelipullossa? Mäkin tykkään siitä. Mä pyysin mun siskon tuomaan semmoista, kun se käy viikonloppu laivalla. Eikö mulla ole semmoinen nyrkkipullo? Mulla on nyrkkipullo. Ai joo, sekin on tosi hyvä. Mun siskolla on semmoinen pullo, missä on semmoinen naisen vartalo. Ujuma. Joo, se on vähän pervo jotenkin. Sitten on aina kuitenkin, kun ajat kotona, niin kävi aina tälleen hipsuttamassa tissejä siinä pullosta. Ihan vaan kokeilee. Joo. Kaikki se oli otettava, mitä irti. Se oli eri aikaa. Tutkia itseänsä elämään. Ei ollut netin syöverit niin syvät kuin ei tänä päivänä. Ei ollut, edes kiinteitä nettiä. Siinä kohtaa kuuluu vielä, et saanut Pornhubin sivua edes auki vielä siinä kohtaa. Kun joku huutaa sieltä toisesta päästä, että aika! Niin kuin meillä oli ennen kiinteän netin aikakautta, niin meillä oli silleen, että jos joskus pääsi once in the while, pääsi internettiin, niin tuikku laittoi, siis me äiti laittoi jumalta sekuntikellon pyörimään näin.
siinä saa äkkiä päättää. No niin, nyt pitää päättää. Happohotelli vai Kiss FM chatiin leikkimään pieniä tyttöjä, joilla on oikeasti vanhoja miehiä. Ja sitä ehti leikkiä noin 5 minuuttia, kunnes sitten tuli aika! Ja joo, sitten sisko sai sen jälkeen sitten 5 minuuttia ja sitten se oli siinä. Mä haluaisin tietää tuosta tuohon ISDN aikaan vielä, kun kuuluu sitä modemissa. Ja sitten kun sä menet johonkin nettisivuille, niin sehän tämä nykyinen netin nopeus niin on ihan täysin sen myötä unohtanut ne mielikuvat, minkälaista se sivun avautuminen on. Se tuli pikkuslaissi kerrallaan ylhäältä alaspäin, sentti, toinen, kolmas. Jos joku on jossain sen aikaisessa Pornhubissa ollut, niin onko korahtanut lahkeeseen, kun se on tullut puoleen väliin ja nähnyt ensimmäiset nännit. Eipä tarvikaan loppua enää ladata. Ei tarvi enää se. Voi laittaa raksi siihen. Pikku kakkosen se arvaa kuka peli, missä paljastuu pikkuhiljaa niitä. Tai arvaa mitään. Ei sitä eikä tätä, johon nyt tuli hätä. Ei, ja voi sitten Lotto voittaa, jos se alkoikin siihen tissien kohdalta se sivun latautuminen. Yes! Ai saakeli. Joo, hyviä aikoja, hyviä muistaa, mutta se on kyllähän totta, että suihkussa piti käydä. Piti. Joku myöskin sanoi, että hän muistaa tällaisen, että uimasortseissa ei saa olla taskuja. Sekin on hyvin spesifi sääntö. Mä muistan sen, että hyvin pitkään meni edes niin, että mä oon aikuisilla iällä päässyt uimasortseissa uimahalliin. Mm. Ei sitäkään nyt siis... Eikä mä usko, että nykyäänkään. Se oli pikku hetki, että sai. Meinaatko? Joo, eikä ne uimasortsit toki. Mikä se on naurattaa? Ei, tuli vaan yksi muisto. No kerro. Vaan ihan nopea. Jos se on hyvä siis, muisto, niin kerro. Parempi se on, kun päivittely siitä, että ei sortsessa pääse uimahalliin. Siis tuolla, silloin kun mä olin ala-asteikäinen, niin asuttiin hetken aikaa Lohjalla. Joo. Ja Lohjan uimahallissa oli liukumäki, missä oli sellainen ajanottojuttu. Mm. Sellainen, että niin, siinä kuinka nopeasti, niin pääsee laskemaan se alas. Niin me tehtiin siis silleen, että kun meillä oli sellaiset niin normiuikkarit, niin me vedettiin ne niin persvakoon ja käytiin laittaa niin suihkuhuoneen saippua perseeseen. Niin kuin, että liukuu kovempaa. Ja sitten me juostiin äkkiä sinne. Aine stringit. Niin sille, että me vedettiin. Oliko ne sulla ne? Joo, ja sitten me laitettiin niinku persposkiin, hierottiin niinku saippua silleen, että liukuisi kovempaa. Juoksitte ja sitten uimahallin läpi perse saippuassa. Joo, sinne torni ja sieltä sitten laskettiin ja koitettiin saada ai saakeli. Oho. Ai saakeli. Ja se vaan tuli tässä mieleen, anteeksi. No ei, kun siis erittäin hyvä muistelu. Erittäin hyvä muistelu. Tuossa ollaan menty äärimmäisyyksiin. Joo. Mä oon kuullut satoja niitä tarinoita, että mentiin jossain muna-asennossa tai mahalleen, niin pääsin nopeampaan. Mutta noin kova niin sanottu dopingin käyttäjämään, että kyllä tavannut ikinä. No joo, ja siis muutenkin toi niinku, että halu. Kuinka sulla pitää olla halua kyllä saada se pohja-aika sinne, että sä oot valmis mennä niinku öljytyillä persposkilla, saippuoidulla persposkilla sinne liukumäkeen, niin on hyvä muisto. On. Ja joku sanoi, että oi joi, mikä muisto olisi, kun kertoo itse tehnyt ihan samaa muksena samassa mäessä. Ai jaa. Okei, se on ollut tänne yleinen Lohjan lotisijat. Ja toinen viesti, tehnyt ihan samaa Lohjan uimahallissa. Okei. Ai saakeli. Kella on nopein aika. Muistatko yhtään paljon sun aika oli? Ei mitään. Ai saakeli. Olisi ollut kiva tehdä tämmönen niin, Osku vastaan joo, muu maailma. Niin. Mikä se on? Kuka on Lohjan uimahallin nopein laskija? Sulla pitää lähteä Lohjan uimahallien insertille. Täytyy Osku varmaan vielä kerran. Onkohan? Onko siellä vielä se uimahalli? Kertokaapa lohjalaiset. Onko Lohjalla vielä uimahalli, missä on liukumäki, missä on ajanotto? Koska jos on, niin sitten niin kuin mennään tekemään kyllä pohja-ajan. Olisi kyllä semmoinen harmaa kollegepuku päälle ja se juoksee siellä pihalla rinkkiä. Sitten mä haluan nähdä se, kun aikuinen mies hieroo ne saippuat sinne persposkiin ja kävelee muina miehinä se uimahallin läpi. Ja uikkarit persvakoon vedettynä. Niin kuin tätä mä just mietin, että lapsena se on vielä jotenkin mennyt silleen, että no niin pojat, lapset leikki. Siis, kun aikuinen mies,
aikuinen mies tota, saippuu perseeseen ja tulee sillä, että mä oon menossa tuonne liukumäkeen. No, sanot, on sama liukumäki. Niin, niin, ja tässä kun lukee näitä, kun jengillä että on tehty samaa lohja uimahallissa, niin siellä varmaan katsotaan, kun aikuinen mies menee uimahousut perseessä ja persesaippuussa sinne kohti liukumäkeen, niin kaikki hiljenee, että se menee yrittää ennätystä. Se on menossa ennätysyritykselle. Joo. Muissa uimahalleissa, niin se on varsin kyseenalaista. Lohjalla eri. Saakeli. Kyllä, no niin, Oskari Joutsen. No täytyyhän se mennä. Lohja uimahallissa lähtee laittaa pohjaajat. Joo. Ehdottomasti täytyy tehdä joku ekskursio sinne ja matka niin tuota. Mahtavaa. Niin katsotaan, että vieläkö Oskarilla lähtee. Vieläkö liukkuu. Mäkin voisin tehdä sitä. Onko lohja uimahallissa mitään hyppytornia? On. Mä sit, olisiko vitoseen? Vitoseen. Se on oikein hyvä. Mä voisin, mä olin siis, mä olin niinku erikoistunut enemmän tekemään kumiäijää ja Hartwall-linkkareita ja ties mitä kaikkea. Niin. Säkin hierot saippua perseeseen. Joo, mä en tiedä mitä siihen esimerkiksi niinku kartsan hyppäämiseen ei tarvi mitään saippua, mutta mä hieroin silti aina pylrejä täyteen sepamedia ja hyppäsin. Jälkää koittako valehdella, että siellä on jotain laadukkaampaa kampetta siellä uimahallissa tarjolla. Siellä, mutta ihan mua vaan naurattaa toi ajatuskin tuosta lohja uimahalli siitä liukumäen odotuslinjasta, kun kaikki on siellä vetelee niitä stringejä niin kuin suurimpikin urheilukilpailu. Ja siinä on varmaan niin magnesiumia jossain kymillä semmoisessa pöntössä, niin siinä on saippua, semmoinen kivisaippo, jossa ne hieroo käsiä ja hinkaa persettä kaikki jonossa. Pöllättää käsiään. Suutuja! No niin! Hajusuolaa vähän vielä. Ai säikeli, se on kivaa kaikilla. Kaikilla alkaa tulee koulusta kotiin terveydenhoitajalta viestiä. Täällä on nyt Oskarilla ja kumppanilla kaikilla, niin on ihan perse kuivana täällä, kun ihottumaan tullut sen verran hinkattu saippua pyllyyn, että no vähän pääsit kuivahtamaan. Mutta alle 10 sekuntia päästiin. Joo. Joku sanoi, että ui juma reppari neidon keitaasta. Onko se neidon keitas? Okei. Ja se oli se nimi. Okei. That's nasty name of uimahalli. No vähän. No joo. Neidon keitas kuulostaa vähän sellaista niin kuin vanhalta tanssikiavarilta tai strippipaan. Niin joo. Mennäänkö tänä illalla neidon keitaaseen? Sillä, joo, mennään uimahalliin. Kyllä, kyllä. Okei, no ei kai siinä sitten. Jaa, mitä siltä neidon keitasta tarttuu mukaan? Mä oon miettinyt, että olisi kauhea kohtalo. Olla. Nyt vähän siihenkin liittyen, kun eilen noista lapsuuden osittaisista traumoista puhuttiin, niin kauhean kohtalo ihmisellä olisi olla tuommoisen Guinnessin maailmanennätysten kirjan tarkastaja lapsi. Tämän tarkastaja, joka käy katsomassa ja olemassa tuomarina sille, että meneekö ennätys läpi vai ei. Mm. Niin sen lapsi varmaan kokee muutamankin trauman lapsuudessa, kun hän tulee koulusta kotiin ylpeänä, kun on piirtänyt jonkun kuvaamataidon, tulee jonkun hienon piirroksen ja tulee siihen, että isi, kato mitä mä piirsin koulussa, kato eikö ole hienoja. Ja sitten isi, että hei, mä justiin näin tuossa, kun joku hauta sitten sä elävältä ja oli siellä 7 päivän mennyt vittu sen piirroksen kanssa, että ei vakuuta, pystyt parempaan. Niin kuin tässä joku sanoi, että ostin 7-vuotiaalle emänän pojalle jouluksi viimeisen ennätysten kirjan. Ei sitä kiinnosta paskaakaan. Niin, se on vaikea on itsekään kuvitella, että jos olisi vaikka lapsi, niin kiinnostaisi nyt kauheasti mitään, kun näkee niin paljon. Siis just toi, että sä voit avata internetin, näkee. Mä näin siis eilen äijä, joka otti varpaillaan kiinni. Niinku polderoni seinästä ja roikku silleen. Niin siis, mitä jossain ennätysten kirjassa voi olla niin mielenkiintoista, vaan että wow. Ei oo enää mitään, minkä säväyttää. Ei. Mut sehän takia pitkät kynnet. Niin, mut sehän takia se just onkin sitä. Mä oon miettinyt, että vaikka isoin vitsaus tietysti vaikka jostain somesta ja kaikesta muuta on se, että se vähentää meidän niin sitä läsnäoloaikaa, se vähentää meidän kaikkea keskittymiskykyä ja ynnä muuta. Ja kyllä mä sanon, että se ainoastaan isoin juttu, mikä siinä olisi, että vietä sosiaalinen media yhtäkkiä näin pois, on se, että ihmisille tulisi taas tylsää. Joo. Ihmisille tulisi taas tylsää ja se tylsyyden kautta olisi kuin pakko alkaa nauttia vähän ei niin tylsistä asioista, mutta edelleen aika tylsistä asioista. Mm-hmm. Ja sitä mä just tarkoitan, kun joku vaikka sanoo, että telkkari on nykyään vaikka paskaa. Ja että ennen tuli joku parempia ohjelmia. Niin mä oon sillä niin, että toi on siis täysin epäreilu vertaus, kun ennen se tilanne oli se, että niitä katsottiin mitä tuli.
ei ollut mitään muuta. Jännästi se pumtsipum alkoi tuntua aika hyvältä siinä niinku kahdeksannen vuoden jälkeen, kun saa on silleen, että ei täällä tuu mitään. Et jos mä haluan viettää tässä mun vanhempien kanssa aikaa lauantaiilta, niin tää on se juttu. Tän jälkeen tulee uutisvuoto, sit mennään nukkumaan. Niin mä en niinku tajua sitä, kun nykyään se on ihan mahdoton vertailla, kun suuri osa on suoratoistoissa. Ja suoratoistopalveluitakaan ei ole yksi eikä kaksi, vaan joku miljoona. Niin, se on täysin epäreilua niin kuin sanoa sitä, koska kelläkään ei tuu hetkeksikään tylsää. Ei. Mä mietin tossa, kun mä olin siis kipeänä joskus tossa viime vuoden puolella, niin kuin sillä, että mä joudun olla kotona niin kuin pidempään. Miten sä, Osko, katsot nyt? Mitä tapahtuu? Tuo palaa punainen valo tuossa kamerassa. Niin sit mä sit mä ihmettelin, että mullakin palaa punainen valo. Sit mä kattelin sitä kameraa, niinku tota kuvaa. Silleen tälle välillä, niinku, että onko se nyt, missäköhän kuvissa me ollaan. Sit mä rupesin naurattaa, että nyt jos me oltiin tossa kuvassa, niin nyt kaikki näkee, kun mä vaan vilkuilin sinne kameraan silleen. Niin se mua rupesi vaan naurattaa. Ei jumalauta. Ei mitään, jatkakaan. Ei. Osku shits, eikö, mä sanoin, but farts. Niin mä sanoin, että sunkin niin pesti tässä työyhteisössä, se heiluu kyllä sitkin. Onko palli heiluvassa? On. Oi, pahoillani kesken. Siis ihan ei ollut mikään tärkeä juttu muuta kuin just se, että siis kun kellekään ei tuu enää tylsää. Mä olin viime vuonna siis kipeänä jonkun viikon verran ja mä mietin siinä koko sen ajan, en edes sitä kipeyttä ja sairautta, vaan mä mietin vaan sitä, että miten mä oon ennen kestänyt tän, Että okei, mä muistan nuoruudesta, että ehkä sitä pelastaa pleikkaria tai jotain tietokonetta sitten niin jonkun verran. Mutta sitten oli se aika ennen sitäkin. No, silloin pelattiin niillä VHS-kaseteilla, mitä oli. Mä muistan, mäkin avasin sen ison arkun aina meillä, missä oli kaikkea. Sitten pitää enää arvuutella silleen, että olikohan tässä muuten tää? Olikohan tähän nauhoitettu tää? Ja sit sä jossain kohtaa niin löydät kasetin, mikä on täynnä muumeja. Sä yhtäkkiä vaan katot, sä kiinnostaa yhtään katsoa muumeja, mutta sä vaan katot jumalauta 18 tuntia yhtäkkiä muumeja. Ja oot silleen, että noni, nyt on puolet tästä päivästä mennyt. Sen lailla tylsyydestä kertoo kyllä paljon se yksi laite, siis tää mikä Big Viewer, se missä saatat sen laitteen tähän ja laitat niitä diakuvia tohon noin. Jossa on kolme kerrosta ja sä katsot niitä semmoisella saakelin kiikareilla siinä. Wow! Disneyland! Disneyland kolmessa kerroksessa, onpa hieno! Ja sit sä painat rullaan, niin siihen tulee dinosauruksia! Wow! Ja sä pyörätät ympäri ja palaat silleen, Disneyland uudelleen, mitä? Sitten se oli hyvä. Se on kyllä äänetty. Siis se oli käytännössä siis... Mikä se nimi on? No siis joku... Weave Sonic tai joku. Joo. Ja sitten oli tää toinen, missä pystyi kahdella nappulalla piirtää. Etch-a-sketch. Joo, meillä oli sellainen. Ja mä piirsin siis yhden päivän aikana, kun mä olin tyyliin kipeä pienenä. Mä piirsin siis joku, niinku, mä kirjasin niinku 57 eri tapaa piirtää penissä. Kyllä. Sitten sä piirrät silleen, jes. Ja sit sä jossain kohtaa niin sä kokeilit, että kuinka monta kertaa sä pystyt vaan niinku heiluttaa niin sekaisin, että se menee täyteen se koko ruutu kaikkea erilaista. Joo, mutta se oli tylsää. Oli. Se on siis... Silloin alkaa Disneylandin näkeminenkin. Joo, ja jollakin koomikolla on siis Jenkeissähän se huomiokin, mikä on siis, ei ole mitenkään kyllä kauhean uniikki huomio, mutta moni muukin sitä varmaan niin kuin on sanonut, mutta sehän on totta, että joku mindfulness on kehitetty pelkästään sen takia, että kun meillä ei ole enää tylsää. Et me eletään jo niin elämän täyteistä elämää, että on koko aika jotain, mikä täyttää kaiken, että jonkun on pakko sanoa, että hei, hetkeksi pistä kaikki pois, keskity tähän hetkeen, älä katso puhelinta, älä lue lehteä, älä kirjaa. Sitten kaikki on sellainen, että wow, mitä toi on? Tää on mindfulnessia, tää on meditointia. Sä et, ei ole ennen sun satana elämää. Niin on. Sitä, että sä niinku, mä mietin sitä, että kuinka monta kertaa olen elämässä odottanut vaikka bussia. Bussia. Siis Liina Harjan bussipysäkillä on ollut näin, odottanut bussia kouluun. Ja mulla ei ole mitään. Mulla ei ollut puhelinta, mistä katsoo. Ei näpyttää mitään. Sitten mä katsoin vaan maahan tai johonkin.
Mä katsoin sitä ehkä sitä jotain aikataulukylttiä siinä. Ja sit mä tein tämmöstä jaloilla. No joo. Parhaimmillaan mittaa, tällaista näin. Kuinka paljon sitä bussi pysäkin seinästä, niin monta jalkaa siitä tuohon jalkakäytävän päähän. Joo, niin tää on myös ihan klassikko. Jos oli talvi, niin sit mä tein traktorin jälkiä. Joo. Näin. Sitten kun oli tehnyt niitä muutama, sit piti hypätä tälleen pois ja katsoa. Kato! Traktorin rengas meni tässä näin. Ja sit toinen oli tää, että on sillä niinku, vitsi bussi meni just seuraava tulee 45 minuutin päästä. Ai jaa, okei, okay, no. Jee, tota on tehty. Ja tällä miten niinku entisen ihmiset mittas asioita jaloillaan, niin sitten tällaista näin. Niin sit jää, kato lunta, voisi tehdä traktorin jälkeen. Niin siis toi oli siis mindfulness siihen aikaan. Tuosta ViewSonicista tuli mieleen. ViewMaster 3D. ViewMaster. Niin tänne tuli WhatsApp-viesti, että ViewMaster 3D. Se on sen nimi. Sitä se oli silleen, että jos oli liian pimeätä, niin sillähän ei näkynyt. Ei. Sitten sä menet siellä kämpässä, niin kuin etit sitä kattolampua. Joo. Päässä sä yrität löytää, että mistä se valo tulee. Sitten kävelet ne päässä siellä. Mutta sitten mulla tuli mieleen, että teittekö te pleikkarilla koskaan sitä niin kuin NRI, jos pelasitte? Mm. Joo. Että laitoitte 3x20 min sen pelin ja sitten ette mennyt kummallekaan puolelle ja katoitte, kun se tietokone pelaa itseänsä vastaan. Mä tein joskus silleen, vois katsoa Suomi-Ruotsi peliä. Toi on mindfulness. Meditointia. Oi. Tuosta mä haluaisin olla Osku jompikumpi vanhemmista, joka tulee huone, että jaa, pelaatko sä pleikkariä tällä? Ei, kun mä oon katsoin Suomi-Ruotsi peliä. Ai, mutta sulla on se peli siinä. Toi on siis niin, nöyryttävä, että tuossa meillä on melkein feikkaa, että masturboi, niin kun porukat tulee huoneeseen. Eikö se vaan katso täällä, kun tietokone pelaa Suomi-Ruotsi peliä, pleikkaa. Hyvä, mä hakkasit tattia. Sussa on jotain vikana senkin nuori mies. Mutta joo, kyllä noin tuossa joku olisi laittanut, että mulla oli lapsena esimerkiksi 2 mielikuvituskoiraa ja 1 mielikuvitushevonen. Ne oli mun seurannut, kun mä kävelin koulusta kotiin 2 kilsaa, oli ehkä 10-vuotias. Mm, tällaista se on. Niin joo. Toisella siskolla oli ainakin mielikuvituskaveri. Muistan, että hänen kanssa yllättäen se oli sama nimi. Ne oli 2 hennaa. Molemmat. Mä sanoin, että sulla on kyllä niin huono mielikuvitus. Se kuvittelee ihmisiä, mutta sä kuvittelet sille niinku saman nimen kuin sulla. Että se rajoittuu jotenkin tohon noin. Toi on niinku todella. Ja sä olisit voinut jälkeenpäinkin keksiä sille, että siinä tilanteessa, kun sä olet ne keksinyt, niin se on ihan ok, jos menee vähän lukkoon. Mutta nämä on kuitenkin ollut sulla nyt jo toista kuukautta ja ne on edelleen samat. Mm. Niin sä voisit vaihtaa niitä. Tai keksiä jonkun uudenkin Ahmon. Toinen juttu oli aina myös se, että silloin kun oli sitten tullut joku ensimmäinen GTA Grand Theft Auto peli, jota pystyi pelaamaan siis sillä, että se olisi ylhäältä kuvattu tai sieltä. Joo. Niin silloin jo niin tuli sitä, että oli niin tylsää, että sä et halunnut pelata sitä peliä, mutta se oli sillä, että vois hetken niinku leikkiä, että ajaa täällä niinku kunnon kansalainen. Joo. Ja sit sä niinku vaan ajelet autoa. Ja sit sä jaksat sitä ehkä joku 5 minuuttia, sitten tapat taas kaikkea. Sit siellä, no mä haluan ottaa uudestaan, mä yritän olla kohlimatta tätä autoa. Ja mä vaan ajelen tätä kenttää läpi. Joo, ja ihan paineessa aina, kun tulee poliisiauto vastaan, niin kytät. Nyt pitää olla ekstra varovainen. Joo, ja siis sitten myöhemmin, kun on tullut niinku vielä näitä uudempia GTA, missä tietysti maailma on niinku tosi iso, niin mun mielestä se oli siis kyllä se niinku on huolestuttavaa, että se oli niinku todella terapeuttista välillä, että mäkin lähden, että mä otin joku moottoripyörä, enkä hakkaan joku mummon ja sit ottaa joku moottoripyörä. Sitten lähtee vaan ajelemaan. Ja sä ajelet se kenttää vaan ympäri ja katsoit, niinku ihan kuin sillä, että wow, onpa hienoja maisemia. Sä on samaan aikaan, että miksi et sä mene ulos? Miksi sä mene ulos, niin kun kokee tuota maailmaa? Sillä, että ei, mä ajelin mieluummin moottoripyöräkään tää pelissä. Ja on sillä, että wow, tällaista elämää kun voi itsekin elää. Vaan ajella, tiedätkö, jossain ja kokee elämää ja maailmaa. Sä voit! Sä voit kirjaimellisesti tehdä niin. En mä voi. Tässä on nämä yhteiskunnan rattaat, mitkä pitää mut tässä kiinni. Sillä, että sä oot lukiossa.
Muuten rattaat ne lamauttaa. Ne rattaat lamauttaa. Babylonin rattaissa vaikea olla. Ne pysty. Ehkä jonain päivänä mä myyn varmaan mun omaisuuden ja muutan Balille. Me isän sillä, että sun omaisuus on mun omaisuus. sellaista se on. Ai mutta hyvä muisteluhetki jälleen kerran. Pikiäkö visual. Osku House Roastiin. Osallistujana Jere Pehkonen, Oskari Joutsinen, Köpi Kallio. Otapa nyt. Keksittekö te monta? Koska me... Mulla on kolme. Kolme? Kolme. Okay. Kolme. Mulla on niinku kaksi ja puoli. Pettynyt tähän määrään. Ei se haittaa. Tämä on tämmöinen niinku lopun. Mulle tuli tässä ihan tompisi aikana, niin tuli selkeä blokki. Joku seinä tuli vasta. Ei se mitään. Me mennään näillä, mitä on. No okei. Okay. Kuka aloittaa? No eipä väliä. Ei ole väliä. Mä etsin nyt täältä niin ensinnäkin. Täytyy saada räjähdys ääni tuohon johonkin silleen tuolla. Noin, koska täällä ammutaan kovilla sitten. Totta kai. Mutta Oskulla jalassa on siis hienot housut, joita on kehottu pari päivää ajan, mutta me päätimme, että liika ylpeys tässä ohjelmassa käy lankeamuksen tiellä ja senpä takia me ammutaan nyt Osku housut alas. Mm. Ei siis kirjaimellisesti hän pitää ne jalassaan kyllä, mutta mulla on täällä kanssa muutama roosti. No haluatko Jere aloittaa? No mä voin aloittaa. Okay. Ensinnäkin tietenkin Osku, kiva kun oot täällä. No kiitos. Ja kiva kun oot laittanut nuo sun upeat housut jalkaan. No eikö. Koska nehän on loistavat, on ruutukuvioiset vähän niin kuin golfihousuiksi voi sanoa. Jos golfari olisi tehnyt 2 kuukautta ryyppystriimiä pottukoiran kanssa pattajalla, niin se näyttäisi tolta. Ai. Oho, väärä lappi. Tuolta noin. Ai buu. Joo, ruutua ja väri. Tuo värihän on varsin tuttu varsin monelle. Itse asiassa väri on tuttu kaikille niille, jotka tietävät, että miltä 5. päivän ripulipaska näyttää. Ai, ripulipaskakortti on kyllä tähän heti. Heti kättelyssä. No niin, onko vielä? Joo, viimeisenä täytyy, mä en ihan ole sun kanssa noista hosta niin paljon keskustellut, että mä en tiedä yhtään, minkälaisia asukokonaisuuksia sä oot ajatellut, että sun housujas kanssa käyttää, mutta suosittelisin välttämään esimerkiksi villapaitoja, koska villapaita noiden housujen kanssa, niin sut ohjattaisiin Attendon vanhustenhoidon osastolle saman tien. Ai, ja kukaan ei nosta lattialta ylös ei siellä. Ei tietenkään. Ai. Okei. No niin, Osku saa kertoa itse viimeisenä omat. No mulla on tämä, siis Osku, kiitos. Ihan mahtavaa olla täällä tänään Osku Roosti jäsenenä. Ja kiitos Jere Pehkoselle lämpimistä lauteista. Osku, mä haluan sanoa, että noi sun housut näyttää siltä, kun joku olisi tappanut Timo Koivuselon Pekko-hahmon niihin oikeasti. Ja jos oikein tarkkaan kuunnellaan, jos noi sun housut osaisi puhua, niin sanois, että sä nyt hullua, jos et serkkuas panee. Ja tällä ihmettelen oikeasti, jos joku pyytää istua sun syliin ja varmaan luulee noit sohvaksi, että toi on siis niin viturumat. Noi on niin viturumat. Ja sähän ostit noin housut tosiaan kirpparilta, Osku, niin joo. Niille on varmaan aika raskasta, että ne joutuu silti päivittäin näkemään edelleen second handia. Et tehnyt sitä. Joo, mä en ole ikinä nähnyt housuja, missä on 2 mulkkua sisällä. Olisi pitänyt ehkä lopettaa tuon Pekko-juttu, koska mun viimeinen ei ole kauhean vahva. Mutta Osku housut on vähän niin kuin meidän mummolan sängyn lakanat. Siis ulkonäöllisesti ja mä veikkaan, että mun papa on munaan pyörin. Osku House Roast. No niin. Okei. No niin, juhlakalu viimeisenä. Siinä oli meikä. Juhlakalu viimeisenä. No hei, ensinnäkin kiitti Oskari. Kiitos Oskari. Että sä oot tullut tänne tänään roustattavaksi. Tai sun housut. Housut on tullut tänne roustattavaksi. Ja kiitos näille edellisille roustaajille. Kiitos. Jere ja Köpi. Kiitos. Ja mulla on vähän tälleen old school tyylisesti kirjattu tänne. Että, joo, anna mennä vaan. Että Oskun housut on niin rumat, että kirpputoriltakin lähti kirput vittuun, kun ne tuotte. Ja sitten Your dirty mouth. On se paha suusta. Se on paha suusta.
Ja no Oskun housut on niin sellaiset pappahousut, että ne jalassa tulee saman tien erektio-ongelmia. Ai. Oskun housut on niin kauheet, että Visulahden vahakabinestista soiteltiin, että voisiko ne tuoda täällä. Vahakabinesti. Ja sitten vielä yksi, että Oskun housut on niin hirveet, että Sirpa Selänen halusi lähteä niiden kanssa treffiin.